Partalan alueen historia ulottuu vuosisatojen taakse. Vuonna 1556 Ruotsi-Suomen kuningas Kustaa Vaasa teki Partalan tilasta kuninkaan kartanon. Partalan kuninkaan kartano on historiansa aikana toiminut myös ratsutilana, kunnalliskodin maatilana, maatalouskouluna sekä maatalouden tutkimuskeskuksen luomututkimusasemana. Partalan kuninkaan kartanon nykyiset toiminnot ovat osa kartanon katkeamatonta historiaperinnettä. Perheyritys Tegelberg vastaa Partalan kuninkaan kartanon ravintola- ja hotellipalveluista. Vanhasta navetasta remontoitu hotelli tarjoaa majoituksen 20 vieraalle. Kokoustiloissa on videotykki ja reilusti tilaa suurillekin tilaisuuksille. Valoisassa juhlasalissa on puitteet häille, syntymäpäiville sekä muille perhejuhlille. Tilauksesta voit nauttia maukkaan lounaan sekä herkutella itse valmistetuilla kahvion antimilla. Pauliina Hukkasen perustama Kuninkaan kartanon kesäteatteri avasi ovensa kesällä 2015. Tämä ammattikesäteatteri tarjoaa 250-paikkaisen nousevan katetun katsomon. Ensimmäisenä kesänä nähtiin muun muassa kantaesitys Terapian tarpeessa, joka valloitti loppuun myydyillä katsomoilla. Semmoinen niin kuin möhnä, semmoinen sokerimöhnä, ihan niin kuin voisimapullassa. Se levitellään tänne Lootuksen temppeliin, näinikkästi, ja sitten ai saatellen kauheeta! Hirveä, mä ikinä mene tonne! Partalan alueella sijaitsee myös maailman ainoa arktiseen tryffelin kasvatukseen ja tutkimukseen erikoistunut tryffelikeskus. Tryffelikeskuksen avustuksella Suomeen on syntynyt yli 30 yksityistä tryffelitarhaa. Tryffelikeskus järjestää vierailleen elämyksellisiä tryffelisafareita, joihin kuuluu muun muassa tryffelin metsästystä koiran avulla sekä maittava tryffelilounas. Kesäaikaan Tryffelikeskukseen pääsee tutustumaan perjantaisin Avoimet ovet -tapahtumassa. Ryhmille tutustumisia järjestetään myös muuna aikana. Juvan karjalaisten museo esittelee Karjalasta sotien jälkeen Juvalle saapuneiden evakkojen mukanaan tuomia esineitä. Juvan museon näyttely koostuu Juvan elinkeinoja ja esihistoriaa käsittelevästä perusnäyttelystä sekä vaihtuvasta näyttelystä. Galleria Kuninkaan kartanossa on esillä vaihtuvasti eri taiteilijoiden töitä. Näyttelyt galleriassa järjestää Juvan kamerakerho. Museot ja galleria ovat avoinna kesäkaudella. Partalan Kuninkaan kartano sijaitsee aivan 14 tien varressa, vain reilu kilometri Juvan keskustasta.